Suuri suomalainen karsintailta edessä. Kello on vähän ennen puolta päivää. Ratamestari Juha Keskimaunu, miltä se näyttää tällä hetkellä? Nythän olikin pitäen poutakeli, että nyt ei tarvitse koneessa kuin tihkukytkintä. Nyt on vähän tämmöinen suvantovaihe. Vettä on tullut kyllä ihan kiitettävästi, mutta ei siinä mitään. Että pikkusen radalle jouduin ajamaan karkeata pintaa ja se on karkea pinnalta, että sitten valmentajat tehköön päätöksen kengättää josta. Siis vanhaan rataan verrattuna ei niin karkeeta ole, mutta kuitenkin karkeampi kuin mitä se on ollut ihan selkeästi. Mutta täytyy kuitenkin yrittää turvata tasapuoliset olosuhteet joka karsittaa. Niin näissä olosuhteissa ei kauhean samettista pintaa voi siihen laittaa? Ei se kauan se samettisuus siinä kestää. Mutta ei siinä, nyt näyttää ainakin tällä hetkellä ihan hyvä. Toki se menee varmaan raskaaksi loppuraveista, mutta tai sitten ei. Mm. Niin ei nyt saada läheskään niin paljon kuin aamulla. No ei oikeastaan juuri ollenkaan. No jännetään niin päin, että jos sinulla olisi hevonen derbykarsinnassa tänä iltana ja haluaisit lähtökohtaisesti ajaa ilman kenkiä, niin ajaisitko? Kyllä minä siinä karsinnassa ajaisin. Kyllä minä mieluummin ajan kengät jalassa sen finaaliin, jos se edellytys finaaliin pääsemisestä on kengät ajoa. Mutta on se, joo, karkea se on, mutta ei siinä, se on nyt vaan sen kanssa eletty. Näinpä, työn iloa. Kiitoksia.